mukavaa syyskesäistä. Syyskuun 17. päivää sen iltapäivää. Tässä ollaan Oulussa Värtön ranta-alueella Oulujoen maisemissa. Vähitellen ovat puut saaneet ruskan värejä täällä Oulun seudulla. Ja lämpötila on 10 astetta ja suurin piirtein näissä lämpötiloissa on oltu viime päivinä. Ollaan kai huomennakin ja sitkaan vähän sää koleutuu. Tosi kauniissa vaiheessa on ruska täällä Oulussa ja olin viikko sitten Kemijärvellä, sielläkin oli alkava ruska, joten varmasti vielä Lappiin ja muuallekin pohjoiseen Suomeen ehtii vielä oikein hyvin ruska retkelle. Oikein iloiset sunnuntai-iltapäivän terveiset tänään täältä Oulusta.